Joku vuosi sitten mä ruukasin värjätä hiukset hennalla. Mä halusin koittaa olla vähän niin kuin ekologisempi tai ei käyttää niin voimakkaita hiusvärejä. Niin, mä värjäsin ehkä, olisiko ollut 1,5 vuotta suunnilleen, kun mä käytin hennaa. Mä luulen, että se oli joskus vuonna 2014-2015. Ja mä tykkäsin siitä, mutta sehän on sillä, että hennahan on että se ei lähde pois. Että sitten kun on värjännyt hennalla, niin se lähtee vaan pois kasvamalla. Ja hennahan on semmoista pulveria ja se sekoitetaan lämpimään vetteen ja mä ruukasin joskus panna hoitoainettakin sinne. Ja mä tein sen hennasekoituksen joskus edellisenä iltana tai sitten ainakin muutaman tunnin aikaisemmin, että se sai muhia tai hautua se väri, se henna. Ja siitä tulee semmoista vähän vihertävää, melkein liejun näköistä ja se haisee, no ei hyvälle eikä oikeastaan pahallekaan, mutta navetaan ehkä. Ei. Mutta semmoinen erikoinen haju kuitenkin. Ja sitten kun pannein se hiuksiin, niin mä annoin olla sen vähintään tunnin, joskus pari, ehkä 3kin joskus. Ja sitten mä huhtelin pois ja pesin pois. Ja siitä tulee semmonen, että hiukset tuntuu pehmeille. Että se tuntuu, että se on hyvä hiuksille. Ja sitä tulee semmonen kiilto, semmoinen oranssisen punertava kiilto, joka varsinkin auringonvalossa näkyy hyvin. Mutta sitten mä lopulta kuitenkin kyllästyin siihen samaan väriin ja halusin vähän vaihtelua. Niin mä otin yhteyttä mun parturiin tai yhteen parturiin. Mutta neillä ei ollut niin paljon kokemusta, että miten se toimii värjätä hennattujen hiuksien päälle. Mutta ne otti selville vähän ja mä menin sinne ja ensimmäisellä kerralla ne värjäs tummemmaksi, että pani tummaruskeita väriä ja se toimi hyvin, mutta se on silti se henna loistaa tai kiiltää läpi, että siinä silti oli semmoinen punertava kiilto. Mutta hennattuja hiuksien päälle voi värjätä, ainakin mulla toimi hyvin. Ja sitten seuraavalla kerralla, kun mä menin parturiin, niin ne kokeili vaalentaa hiuksia. Ja siinä meni, mä luulen, että mä olin siellä ehkä 5 tuntia tai jotain. Ja ne laittoi että ne vaalenti hiuksia. Ja no tulihan ne vaaleammaksi. Mutta se ei ollut niin hyvää hiuksille, että niistä tuli oikein semmoiset kuivat sen jälkeen. Ja silti se henna loisti läpi, että se oli semmoinen, miten se sanotaan, leijonankeltainen melkein se väri. Mutta ei se mua haitannut oikeastaan, että kyllä mä olin tyytyväinen silti siihenkin väriin. Että vaalentaa hennahuksia mä en kuitenkaan tekisi nyt enää. Ja mennään väriä esennalla, mutta se oli niin rasittava hiuksille, että sitä mä en tekisi enkä suosittelisi. Mutta se toimii, jos haluaa leijonankeltaiset hiukset. Ja joskus mä oon miettinyt nyt, varsinkin kun mä oon lopettanut tuon hiusten värjäyksen täältä, että jos mä värjäsin hennalla tai jollain muulla luonnollisella värillä, mutta en mä tiedä, kun se on mä en tiedä mikä se sana on suomeksi, permanent, siis että se lähtee vaan kasvamalla pois, niin en mä ainakaan nytten tällä hetkellä värjää enää hennalla. Mutta eihän sitä tiedä, jos joskus saa nähdä.
Mutta se oli minun kokemukset hennalla värjäämisestä. Kiitos kun katsoit ja minusta olisi oikein mukava, jos haluaisit ottaa mun kanavan tilaukseen. Nähdään toisella kerralla. Hei hei!